Daily Finnish. Opi arjen suomea joka päivä. Hei, hyvää huomenta. Olen ensimmäistä kertaa Turussa. Tulin junalla Helsingistä, eikä minulla ole valmista suunnitelmaa. Hei ja tervetuloa Turkuun. Hauska kuulla. Yksi päivä Turussa on hyvä ensikosketus. Mitä sinä haluaisit nähdä? Sitä juuri kysyin itseltäni junassa. En oikein tiedä. Mitä kannattaa nähdä täällä? Mikä on tärkein paikka, jos minulla on vain yksi päivä? Hyvä kysymys. Jos sinulla on yksi päivä, suosittelen 4 paikkaa. Turun tuomiokirkkoa, vanhaa suurtoria, Aurajoen rantaa ja kauppahallia. Hetki. Kirjoitan ne ylös. Tuomiokirkko. Vanha suurtori. Aurajoen ranta ja kauppahalli. Onko tämä järjestyksessä hyvä reitti? On. Nämä paikat ovat kävelymatkan päässä toisistaan. Voit kulkea jalan koko reitin. Aurajoki kulkee keskustan läpi, joten joen vartta seuraamalla löydät paljon. Anteeksi, mitä tarkoittaa sana ranta? En ole varma siitä. Ranta tarkoittaa veden reunaa, eli paikka, jossa maa loppuu ja vesi alkaa. Esimerkiksi joen ranta on joen reuna. Merenranta on meren reuna. Ahaa. Eli Aurajoen ranta on Aurajoen reuna. Selvä. Kuinka pitkä matka on tästä tuomiokirkolle? Noin 15 minuuttia kävellen. Suoraan tästä asemalta etelään. Saat täällä paperisen kartan, johon piirrän reitin. Kiitos. Olen onnellinen, että käytän tänään paperia enkä puhelinta. Haluan harjoitella suunnistamista vanhanaikaisesti. Hyvä ajatus. Suunnistaa tarkoittaa, että etsit oikean tien kartan avulla. Paperikartta on yllättävän kiva tapa tutustua kaupunkiin. Tutustua, eli oppia tuntemaan paremmin. Aivan oikein. Tutustua kaupunkiin tarkoittaa, että opit tuntemaan sen kaupungin, sen kadut, sen ihmiset ja sen tunnelman. Tunnelma. Tämä sana on uusi minulle. Mitä se tarkoittaa? Tunnelma on se erityinen ilmapiiri, joka paikalla on. Esimerkiksi rauhallinen tunnelma kirkossa, iloinen tunnelma juhlissa tai vanha romanttinen tunnelma Turun joen rannalla. Selvä. Sitten haluan kokea Turun tunnelman tänään. Annatko sen kartan, jossa reitti on piirretty? Ole hyvä. Piirrän tähän reitin numerojärjestyksessä. 1 tuomiokirkko, 2 vanha suurtori, 3 jokiranta ja 4 kauppahalli. Kiitos paljon. Tunnen jo, että tämä päivä alkoi hyvin. Saanko kysyä, kuinka kauan sinulla on aikaa tänään? Lähdetkö illalla takaisin Helsinkiin? Kyllä, iltajunalla. Noin 9 tunnin päästä. Aikaa on hyvin paljon. Hyvä. Siinä ehtii nähdä koko reitin rauhassa. Voit myös istua pitkään joen rannassa. Se kuuluu Turkuun. Mitä sinä tarkoitat, että se kuuluu Turkuun? Tarkoitan, että Aurajoki
on Turun sydän. Ihmiset istuvat joen rannassa pitkään, juttelevat, katselevat veneitä ja syövät jäätelöä. Se on osa Turun tunnelmaa. Kuulostaa mukavalta. Onko Turussa myös linna? Kuulin jotain Turun linnasta junassa. On. Turun linna on yksi Suomen tunnetuimmista linnoista. Mutta se on vähän kauempana keskustasta, Joensuussa. Sinne kannattaa varata erikseen aikaa. Joensuu. Mitä se tarkoittaa? Joensuu on paikka, jossa joki päätyy mereen. Eli vesi virtaa joesta merelle. Turun linna seisoo juuri siinä paikassa. Joensuu, linna joen ja meren rajalla. Kaunis paikka varmasti. Pääseekö sinne kävellen? Voi mennä kävellen, mutta matkaa on noin tunti. Helpompi on ottaa bussi. Bussilinjat numero 1 tai numero 2 vievät sinne. Linja 1 tai linja 2. Mistä tiedän, missä bussipysäkki on? Pysäkit ovat keskustassa torin lähellä. Niissä on sininen kyltti, jossa lukee H ja linjojen numerot. Voit myös ostaa kertalipun kuljettajalta tai sovelluksesta. Tänään en ehdi kaikkialle. Linnan jätän seuraavalle kerralle. Tänään keskityn jokeen, kirkkoon, toriin ja kauppahalliin. Se on viisas valinta. Yhdessä päivässä on parempi nähdä vähemmän rauhassa kuin paljon kiireessä. Kiitos kaikesta avusta. Saanko ottaa vielä yhden esitteen mukaani? Toki. Ota mitä haluat. Esite tarkoittaa pientä kirjasta tai paperia, jossa on tietoa paikasta. Hyvää päivää Turussa. Kiitos. Yritän selvitä tämän päivän kokonaan suomeksi. Toivottavasti onnistuu. Sinä jo selviät hyvin. Sinä puhut rauhallista ja selkeää suomea. Onnea matkaan. Hei. Mitä saisi olla? Hei, saisinko yhden mustan kahvin ja yhden korvapuustin? Selvä. Otatko kahvin mukaan vai paikan päällä? Paikan päällä, kiitos. Haluan istua hetken ja katsella ulos. Hyvä. Onko sinulla tämän paikan kanta-asiakaskorttia? Ei ole. Olen vieraileva turistina ensimmäistä kertaa Turussa, mutta kahvi maistuu varmasti silti. Maistuu. Tervetuloa Turkuun. Korvapuusti tulee tällä lautasella. Kahvi mukin kanssa. Tehdäänkö samalla maksu? Kyllä. Maksan kortilla. Käykö lähimaksu? Tietysti. Lähimaksu käy hyvin. Pidä korttia maksupäätettä vasten ja se hoituu. Näin. Tuli ääni. Tuliko maksu läpi?
Tuli. Kuittia. Haluatko paperilla vai sähköpostiin? En tarvitse kuittia, kiitos. Onhan ihan ok, jos en ota. Joo. Aivan vapaaehtoinen. Useimmat eivät enää ota. Tuolla seinän vieressä on kiva pöytä, josta näkee kadulle. Kiitos. Mahtaako lähistöllä olla hyvää reittiä jokirantaan kävellen? Jokiranta on tästä noin 2 korttelin päässä. Kun lähdet ulos, käännyt vasemmalle ja kuljet suoraan, kunnes näet vettä. Et voi mennä ohi. Et voi mennä ohi. Tarkoittaako se, että reitti on todella selkeä? Aivan. Se on sanonta. Se tarkoittaa, että paikka on niin iso tai selvä, ettet voi vahingossa missata sitä. Hyvä sanonta. Vahingossa missata, siis kävellä ohi huomaamatta. Aivan oikein. Nauti kahvistasi. Ja tervetuloa uudelleenkin. Kiitos. Tämä oli minun ensimmäinen täysin suomenkielinen kahvitilaus uudessa kaupungissa. Pieni voitto. Hyvin hoidettu pieni voitto. Sinä puhuit kuin paikallinen. Anteeksi. Saanko kysyä yhden lyhyen kysymyksen? Totta kai. Mitä etsit? Etsin kauppahallia. Minulla on kartta, mutta haluan varmistaa, että menen oikeaan suuntaan. Kauppahalli on aika lähellä. Mennäänpä katsomaan karttaa. Sinä olet nyt tässä, kirkon edessä. Aivan. Kirkko on tässä ja kauppahalli on tässäkö? Juuri niin. Sinun täytyy mennä tästä alas mäkeä joen suuntaan. Sitten ylittää silta, ja kun olet toisella puolella, käännyt oikealle. Alas mäkeä, silta yli, sitten oikealle. Onko se sitten suoraan? Sillan jälkeen kuljet noin 3 korttelia suoraan. Kortteli tarkoittaa 1 talorivin pituutta. Sitten näet ison vanhan tiilirakennuksen, jossa lukee kauppahalli. Tiilirakennus tarkoittaa rakennusta, joka on tehty tiilistä. Aivan. Tiili on punaisen tai ruskean värinen rakennusmateriaali. Kauppahalli on rakennettu vanhoista tiilistä, ja se näyttää kauniilta. Selvä. 3 korttelia. Vanha tiilirakennus, jossa lukee kauppahalli. Kiitos. Ei kestä. Jos eksyt, kysy uudestaan. Turussa autetaan kyllä. Eksyä, eli mennä väärään paikkaan ja olla hukassa. Aivan. Eksyä tarkoittaa, että sinä et tiedä, missä olet. Päinvastainen sana on päästä perille, eli päästä oikeaan paikkaan. Päästä perille. Hyvä sanapari. Tänään yritän päästä perille moneen paikkaan.
Sinä löydät kyllä. Sinun Suomesi on ihan riittävän hyvä Turkuun. Kiitos. Saanko vielä kysyä? Onko se silta turvallinen ylittää jalan? Onko siinä autoliikennettä? On siinä autoliikennettä, mutta on myös erillinen jalkakäytävä. Jalkakäytävä tarkoittaa kävelyväylää tien reunassa. Et joudu ajoradalle. Hyvä. Kiitos vielä paljon. Hyvää päivää. Samoin. Mukavaa päivää sinulle ja onnea Turun kierrokselle. Sitten yhteen. Hei. Kiinnostaako jokin? Hei. Katselen vain. Mutta yksi tuote herättää uteliaisuuteni. Tämä musta makkara. Mikä se on? Tuo on musta makkaraa. Musta makkara on perinteinen suomalainen makkara, joka on tunnettu erityisesti Tampereen seudulla. Mutta sitä syödään myös täällä Turussa. Miksi se on mustaa? Mistä se on tehty? Sen pääraaka-aine on veri. Eli siihen sekoitetaan ruisjauhoja, sianlihaa, sipulia, mausteita ja sianverta. Veri tekee makkarasta mustan värisen. Ahaa. Kotimaassani on samantyylinen verituote, mutta vähän erilainen. Mikä on perinteinen tapa syödä mustamakkaraa? Perinteinen tapa on hyvin yksinkertainen. Mustamakkara paistetaan pannussa kuumana ja sen kanssa tarjoillaan puolukkahilloa. Puolukka on suomalainen marja, hieman hapan ja kirpeä. Eli makea hillo suolaisen makkaran kanssa. Miksi juuri puolukka? Puolukan kirpeä maku tasapainottaa makkaran rasvaisen maun. Tasapaino on tärkeää suomalaisessa ruuassa. Hapan ja suolainen kohtaavat. Suomalaiset ovat syöneet näin satoja vuosia. Satoja vuosia. Siis pitkä perinne. Haluaisin maistaa pientä määrää tänään. Voinko ostaa vain yhden palan? Tietysti. Leikkaan sinulle pienen siivun. Siivu tarkoittaa ohutta palaa. Otatko sen mukaan vai syötkö sen täällä? Otan mukaan. Syön sen myöhemmin joen rannassa. Kuinka pitkään se säilyy ilman jääkaappia? Muutaman tunnin se kestää hyvin. Pakkaan sen voipaperiin. Voipaperi on rasvan kestävä paperi, johon ruoka kääritään, jotta se ei tahri muita tavaroita. Voipaperi. Hyvä sana tietää. Tarvitsenko jotain puolukan kanssa myös? Vai voinko syödä makkaran yksin? Voit syödä myös ilman puolukkaa, jos haluat oikean maun ilman lisäkkeitä. Mutta jos kokeilet ensimmäistä kertaa, suosittelen ottamaan myös pienen purkin puolukkahilloa mukaan. Pieni purkki on tuolla hyllyllä. Otan molemmat. Siivu mustamakkaraa ja pieni purkki puolukkahilloa. Maksan kortilla.
Selvä. Yhteensä tämä on melko edullinen. Tässä on paketti. Nauti rauhassa joen rannassa. Sieltä on kaunis näköala kesäisin. Kiitos paljon. Ja kiitos selityksestä. Opin tänään uuden suomalaisen ruuan koko historian. Sitä varten me täällä olemme. Mukavaa päivää ja tervetuloa uudelleen. No, saanko istua tähän viereen? Penkillä on tilaa 2. Totta kai. Penkki ei ole minun, vaan kaupungin. Hyvin sanottu. Olen Eero. Olen istunut tällä samalla penkillä vuosikymmeniä. Tämä on minun lempipaikkani Turussa. Mukava tavata, Eero. Olen Pedro. Olen ensimmäistä kertaa Turussa. Tulin tänään Helsingistä 1 päiväksi. Ahaa, ulkomaalainen. Mutta puhut suomea. Se on harvinaista 1 päivän vierailulla. Asun Suomessa. Olen ollut täällä jo muutaman vuoden. Yritän käyttää suomea joka päivä. Tänään käytän sitä koko päivän. Vain suomea. Sitkeää työtä. Sitkeä tarkoittaa sellaista ihmistä, joka ei luovuta, vaikka olisi vaikeaa. Se on hyvä ominaisuus kielen oppijalle. Kiitos. Joskus tuntuu, että opin tosi hitaasti, mutta päivä päivältä ymmärrän hieman enemmän. Niin se kieli tulee. Pikkuhiljaa. Ei kerralla. Sama oli minulla aikoinaan, kun opettelin ruotsia kouluikäisenä. Oletko sinä asunut Turussa koko elämäsi? Suurin osa siitä. Synnyin tässä lähellä. Kävin kouluni täällä. Tein töitä satamassa 40 vuotta ja nyt olen eläkkeellä. Aurajoki on ollut elämäni keskellä. Sataman töissä. Mitä sinä teit? Olin satamatyöntekijä, eli mies, joka lastasi ja purki laivoja. Lastata tarkoittaa laittaa tavaraa laivaan. Purkaa tarkoittaa ottaa tavaraa pois laivasta. Käsillä työtä paljon. Kuulostaa raskaalta työltä. Oliko vaikea aikaa? Joskus oli. Talvella satamassa oli kylmä ja jää ja kädet kipeät. Mutta työ antoi minulle leivän, kodin ja perheen. Ei kannata valittaa. Se on hieno asenne. Mistä, Eero, sinun perheesi on nyt? Vaimoni on jo poissa. Lapseni asuvat Helsingissä ja Tampereella. He soittavat sunnuntaisin. Minä istun täällä rannassa. Katselen vettä ja juttelen joskus tuntemattomien kanssa. Kuin minun kanssani nyt. Niin juuri. Tämä on suomalaista. Me emme aina aloita puhetta, mutta kun aloitamme, me puhumme sydämestä. Eero, saanko kysyä yhden kysymyksen Turusta? Onko Turku erilainen kuin Helsinki?
Tähän kysymykseen monet turkulaiset vastaavat samalla tavalla. Kyllä. Me olemme erilaisia. Ja me olemme siitä ylpeitä. Millä tavalla erilaisia? Ensiksi historia. Turku oli Suomen pääkaupunki ennen Helsinkiä. Pääkaupunki tarkoittaa maan tärkeintä kaupunkia, jossa hallinto sijaitsee. Turku oli pääkaupunki yli 600 vuotta. Yli 600 vuotta. Missä vaiheessa Helsingistä tuli pääkaupunki? Kun Suomi siirtyi Ruotsin alta Venäjän alle 1800-luvun alussa. Silloin Venäjän keisari halusi pääkaupungin lähemmäksi Pietaria. Helsinki valittiin uudeksi pääkaupungiksi. Eli Turku on entinen pääkaupunki. Entinen tarkoittaa, että se oli aikaisemmin, mutta ei enää. Aivan oikein. Entinen pääkaupunki. Entinen vaimo. Entinen työkaveri. Entinen koti. Sama sana, eri konteksti. Hyvä esimerkki. Onko turkulaisilla erilainen mentaliteetti kuin helsinkiläisillä? On. Me sanomme leikillämme, että Turku on Suomen sydän ja Helsinki on Suomen aivot. Helsinki kiirehtii, Turku miettii. Kaunis vertaus. Onko teillä myös oma murre täällä? On meillä turkulainen murre. Murre tarkoittaa, että saman kielen sanat ja ääntäminen voivat olla erilaisia eri alueilla. Turkulaiset puhuvat hieman omalla tavallaan. Voitko antaa esimerkin? Esimerkiksi me sanomme usein mää-sanan minä sijaan ja sää-sanan sinä sijaan. Eli mä meen kauppaan tarkoittaa samaa kuin minä menen kauppaan, mutta turkulaisittain. Mä tulin Turkuun tänään. Sanoinko sen oikein? Aivan oikein. Olet jo vähän turkulainen. Mutta älä sano sitä Helsingissä. Siellä kysytään, mistä sinä olet kotoisin. Selvä. Pidän tämän paikallisena salaisuutena Turussa. Onko vielä muuta, mikä tekee Turusta erityisen? Joki. Tämä joki on meidän koti. Jokainen turkulainen löytää itsensä joen rannalta jossain elämän vaiheessa. Surussa, ilossa, yksinäisyydessä, rakkaudessa. Joki kuuntelee. Tuo on kaunis ajatus. Suomessa harvoin sanotaan asioita tuolla tavalla ääneen. Vanha mies saa sanoa. Nuori mies miettii. Vanha mies puhuu. Aika antaa luvan. Hei! Tervetuloa museoon. Hei! Haluaisin yhden aikuisten pääsylipun, kiitos. Selvä. Tavallinen aikuislippu vai oletko ehkä opiskelija? Opiskelijalla on alennus. En ole opiskelija. Tavallinen aikuislippu siis. Hyvä. Maksatko kortilla vai käteisellä?
Korttila. Kiitos. Lähimaksu, jos käy. Käy hyvin. Pidä korttia maksupäätettä vasten. Hetki. Siellä se tuli. Maksu hyväksytty. Kiitos. Saanko kysyä, kuinka pitkään täällä menee yleensä aikaa? Useimmat kävijät käyttävät noin tunnin tai puolitoista. Riippuu siitä, kuinka tarkasti haluat lukea näyttelytekstit. Selvä. Onko teksti pelkästään suomeksi vai myös englanniksi? Pääosin sekä suomeksi että englanniksi. Mutta jos haluat haastaa itseäsi, voit lukea pelkät suomenkieliset tekstit. Aion lukea suomeksi. Tämä on minun suomipäiväni. Yritän tehdä kaiken suomeksi tänään. Hieno ajatus. Sanastonäyttelyssä on aika selkeää. Mutta jos kohtaat sanan, jota et ymmärrä, voit kysyä minulta. Kiitos. Yksi asia vielä. Saanko ottaa kuvia näyttelyssä? Saat ottaa kuvia ilman salamaa. Salama tarkoittaa sitä kirkasta valoa, joka välähtää kameran kuvanottohetkellä. Vanhat esineet voivat haalistua salaman vuoksi. Selvä. Salama pois päältä. Onko muita sääntöjä, joista minun on hyvä tietää? Älä kosketa esineitä. Älä syö tai juo näyttelytiloissa. Kassi voidaan jättää tuonne lokeroon, jos se haittaa. Selvä. Jätän reppuni lokeroon. Käyn sitten näyttelyssä rauhassa. Hyvä. Tästä eteenpäin oikealle ensin, sitten ylös portaita toiseen kerrokseen. Voit kulkea omaan tahtiisi. Kiitos paljon avusta. Olen ensimmäistä kertaa Turussa ja kaikki on mennyt niin hyvin. Mukavaa kuulla. Hyvää museokierrosta. Tsemppiä Suomipäivän loppuun. Hei Niina, minä tässä. Onko nyt hyvä hetki puhua hetki? Hei Pedro. Aivan hyvä hetki. Olen sinun keittiössäsi kastelemassa kasveja, niin kuin lupasin. Miten Turku meni? Niina, se meni paremmin kuin uskoin. Minä puhuin koko päivän suomea. Vain suomea. Ei sanaakaan englantia. Voi Pedro, se on iso juttu. Kerro lisää. Kenelle puhuit? Matkailutoimiston henkilölle asemalla. Baristalle kahvilassa. Vieraalle nuorelle naiselle kadulla. Kauppiaalle kauppahallissa. Ja vanhalle miehelle joen rannalla. Vanhalle miehelle joen rannalla. Kerro siitä. Se kuulostaa kiinnostavalta. Hänen nimensä on Eero. Hän tuli istumaan samalle penkille kanssani ja jutteli kanssani noin tunnin verran. Hän kertoi Turusta, satamatyöstään, vaimostaan, lapsistaan. Tuo on harvinaista, Petro. Suomalainen ei usein puhu vieraalle ihmiselle niin pitkään. Se on iso luottamus sinulle. Tunsin sen. Ja minä opin häneltä uuden murresanan. Mä-sanan minä sijaan. Hän sanoi, että olen jo vähän turkulainen. Älä sano sitä Helsingissä.
Helsinkiläiset alkavat heti vitsailla turkulaisuudesta. Sehän samaan tapaan. Olen kirjoittanut koko päivän muistiinpanoja vihkooni. Vihko on melkein täynnä uusia sanoja. Mitä sanoja sait tänään? Esimerkiksi suunnistaa. Tunnelma. Entinen pääkaupunki. Tutustua. Eksyä. Päästä perille. Tasapaino. Voipaperi. Siivu. Tiilirakennus. Kortteli. Jalkakäytävä. Murre. Pedro, tuo on aika kova lista yhdeltä päivältä. Sinä et vain harjoitellut suomea. Sinä elit tänään suomeksi. Niin minä tein. Ensimmäistä kertaa tunsin, että suomi ei ole vain opiskeluaine. Se on osa minua. Pedro, Mitä? Ääni muuttui. Onko jokin vialla? ei välttämättä. Mutta minun pitää näyttää sinulle jotain. Kuuntele rauhassa loppuun. Selvä. Minä kuuntelen. Mitä siellä on? Pedro, ensiksi kaikki kasvit voivat hyvin. Posti oli tuotu lattialle eteiseen. Toin sen sisälle pöydälle. Selvä. Tavallista postia. Laskuja, mainoksia. Lähes kaikki on tavallista. Mutta yksi kirje ei ole tavallinen. Sinun pöydälläsi on nyt 2 kirjettä vierekkäin. 2. Niina, mitä sinä tarkoitat 2 kirjeellä? 1 on se vanha kirje, jonka sinä avasit aikaisemmin tällä viikolla. Se, jossa luki edunvalvonta. Se on yhä siinä auki. Niin. Jätin sen siihen sen jälkeen, kun Rosa kävi luonani. Mikä se toinen on? Tänään postilaatikkoon tuli toinen kirje. Se on suljettu valkoinen kirjekuori. Sinun nimesi on kirjoitettu siihen sinisellä musteella käsin. Iso, hidas käsiala. Sama käsiala kuin ennen. Sama kuin siinä kirjekuoressa, joka oli minun repussani lentokoneessa. Samalta näyttää. Samat punaiset viralliset leimat. Sama paperin laatu. Sama tapa kirjoittaa sinun sukunimesi. Onko siinä lähettäjän osoitetta? On osoite. Mutta lähettäjän nimeä ei ole. Pelkkä viranomaisen osoite. Sama leima kuin ensimmäisessä. Pedro. Niina, tämä ei voi olla sattuma. Joku lähettää minulle näitä järjestelmällisesti. En halua säikäyttää sinua. Mutta minusta tämä alkaa näyttää siltä, että asia ei ole vielä ohi. Ehkä se vasta alkaa. Älä avaa sitä. Älä avaa sitä ennen kuin tulen kotiin. Haluan, että minä avaan sen itse. En avaa. Laitan sen ensimmäisen kirjeen viereen pöydälle.
Voitko soittaa myös Rosalle tänä iltana? Hän tietää tästä jotain. Soitan hänelle heti, kun nousen junasta. Hän käski minua soittamaan, jos jotain uutta tulee. Tämä on uutta. Pedro? Tämä Eero. Se vanha mies joen rannalla. Sanoiko hän nimensä kokonaan? Hän sanoi vain etunimensä. Eero. Sukunimeä hän ei kertonut. Minä en kysynyt. Pedro. En halua olla outo. Mutta lupaa minulle yksi asia. Mitä? Jos sinä menet vielä joskus Turkuun, älä mene yksin samalle penkille. Soita ensin minulle. Tai Roosalle. Niina, sinä pelotat minua. Miksi sinä sanot näin? En ehkä mistään syystä. Mutta tuo nimi, Eero. Minä olen kuullut sen ennen. Saman tarinan yhteydessä kuin Tuomas Leinonen.